No niin, olemme Nurmijärvellä ja elokuun on puolivälissä, syksy tulossa, kotikunnassa Jussi Niinistö. Mitä mietit? No, mielessä on kyllä kunnallisvaalit. Sehän on tämän syksyn kuumin poliittinen kysymys tietysti eurokriisin lisäksi. Olet tohtori tutkinnoltasi, tutkija ammatiltasi, kansanedustaja toimeltasi. Miksi näitä valintoja? Niin, olen tosiaan koulutukseltani historian tutkija ja tosiaan vuonna 2005 sitten siirryin politiikan pariin sikäli, tai oikeastaan jo 2004, kun tuli ensin perussuomalaisten EU-vaalikoordinaattoriksi 2004 EU-vaaleihin ja olin sitten myös kunnallisvaaleissa 2004 koordinoimassa Uudenmaan ehdokkaiden kampanjoita. Mutta sitten tulin perussuomalaisten eduskuntaryhmän palvelukseen syksyllä 2004 jo, ja olin siinä tehtävässä sitten yhtä mittaa vuoteen 2011, jolloin tulin sitten jytkyvaaleissa valituksi kansanedustajaksi. Mielestäni tämä akateeminen koulutus, mikä minulla on historiasta, poliittisesta historiasta, niin on antanut tiettyä pohjaa ymmärtää myös tämän päivän päätöksentekoa. Ainakin se omasta mielestäni antanut perspektiiviä erottaa, mitkä asiat on isoja, tärkeitä ja mitkä ovat sitten pienempiä. No, mikä sinut ajoi sitten akateemiselle uralle? Mikä oli sen kunnianhimon taustana, että päätit, että joskus minusta tulee tohtori? Itse asiassa en ollut lapsena tai nuorena päättänyt, että minusta tulee tohtori. Olin vain yksinkertaisesti en ollut kiinnostunut Suomen historiasta, Suomen uudemmasta poliittisesta historiasta, erityisesti sotahistoriasta. Ja se johti vaan sitten opinnäytetöiden kautta. Aloitin jo pro-seminaarityöstä tutkimaan aihetta Paavo Susitaival, josta tein sitten väitöskirja. Hän oli sotilas ja poliitikko. Ja sitä kautta sitten alkoi poikia muitakin kiinnostuksen kohteita sotahistorian ja poliittisen historian tutkimuksen alalta. Ja sitä kautta sitten vaan tuotantoa kertyi sen verran, että tuli myös se dosentti nimitys ensin Maanpuolustuskorkeakouluun ja sitten myös Helsingin yliopistoon. Olet nyt ensimmäisen kauden kansanedustaja. Mikä on parasta kansanedustajuudessa? No, varmasti se, että se on näköalapaikka suomalaiseen politiikkaan. Kyllä se on erinomaisen hieno työpaikka. Se on vaativa, mutta se myös antaa paljon. Eduskunnan puolustusvaliokunnan puheenjohtajana olet ollut huolissasi puolustuskyvystämme. Oletko tosissasi, ja jos niin, miksi? Kyllä olen huolissani, sillä tämä Kataisen hallitus on leikannut puolustusmenoista 10%. Se on 2 kertaa enemmän kuin mitä muilla hallinnonaloilla keskimäärin. Tämä puolustusvoimauudistus on itse asiassa suuri leikkausohjelma, ja epäilen, saavutetaanko sillä lopulta näitä säästöjä, mitä on ilmoitettu. Viittaan nyt esimerkiksi paljon julkisuudessa olleisiin varuskuntien lakkauttamiseen. Puolustusvoimauudistuksen lisäksi on samaan aikaan tosiaan hallitusneuvotteluissa reilu vuosi sitten sovitut budjettileikkaukset, jotka yhdessä, siinä tavallaan menee helposti puurot ja vellit sekaisin, että mikä on uudistusta ja mikä on budjettileikkausta, mutta ne yhdessä aikaan saa sellaisen tilanteen, jota puolustusvoiman komentajakin kenraali Ari Puheloinen luonehti riskinotoksi Suomen puolustuksessa. Ja se on kovasti sanottu johtavalta sotilaalta, ja tätä ei ole riittävästi huomioitu Suomessa julkisessa keskustelussa, että Suomen puolustusta ollaan nyt heikentämässä. Perussuomalaisia on pidetty junttien puolueena. Miten noin sivistynyt mies on hairahtunut perussuomalaisiin? Mä liityin vuoden 2004 alussa perussuomalaisiin, ja itseäni viehätti siinä se nimenomaan tämä ajatus, että perussuomalaiset ei ole minkään tietyn eturyhmän etujen ajana siinä mielessä, kuten esimerkiksi kokoomus ajaa parempiosaisen väestön etua ja niin poispäin. Perussuomalaiset pyrkii ottaa huomioon koko Suomen kansan kokonaisuuden, ja erityinen painopiste oli toki sosiaalisella oikeudenmukaisuudella. Ja perussuomalaiset oli isänmaallinen vaihtoehto. Siihen aikaan, kun liityin puolueeseen, puolueen kannatuskallopit alkoivat järjestelmällisesti nollalla. 2007 eduskuntavaaleissa oli sitten mukava olla vaalipäällikkönä
kun tuli 5 kansanedustajaa ja 4,1% äänistä. Sen jälkeen hyvin on mennyt. EU-vaaleissa 2009 olin vielä vaalipäällikkönä ja siitä alkoi puolueen sitten rakettimainen nousu. Silloin me saatiin jo lähelle 10% ja loppu onkin sitten historia, Suomen historian kaikkien aikojen suurin vaalivoitto on jytkyvaalit keväällä 2011. Niin niissä olinkin sitten mukana jo ehdokkaana ja olen ollut tyytyväinen, että olen saanut olla mukana tässä. Joku voi pitää perussuomalaisia junttipuolueena, pitäköön sitten, mutta olen ollut tyytyväinen, että olen saanut osaltani olla rakentamassa tätä liikettä, joka ajaa nimenomaan Suomen ja suomalaisten etua. Nurmijärvi on Kiven ja 7 veljeksen kotikunta. Koetko olevasi impivaaralainen missään mielessä? Niin, jos se kysymys on asettu, että oletko impivaaralainen vai sitten tällainen Euroopan unioniin kritiikittömästi uskova, niin kyllä siinä mielessä varmaan viisari heilahtaa enemmän sinne impivaaran suuntaan. Enkä sitä näe ollenkaan huonona, jos joku meitä kutsuu impivaaralaiseksi. Kyllähän se on sitä suomalaista sielua myös Aleksis Kivi erinomaisella tavalla luodannut. Mutta kyllä perussuomalaiset ja itse näen kyllä puolueen, tälle myös avoimen yhteistyön puolueena, kyllä me teemme yhteistyötä Eurooppaan, mutta emme kritiikittömästi. Se on, pitäisin sitä meidän ansiona, että Suomi ei enää ole mallioppilaslinjalla Euroopan unionissa. No mikä Suomi on Euroopan unionissa, jos se ei ole enää mallioppilas? Tällä hetkellä Suomi kuitenkin, hallitus on perussuomalaisten paineesta nähdäkseni, joutuu ottamaan huomioon Suomen kansallisen edun paremmin kuin aikaisemmin. Se käy ilmi esimerkiksi tästä vakuuskeskustelusta. Vakuuksista voi toki olla montakin mieltä ja olemme aika kriittisiä siihen, että kysehän missään nimessä ole täysvakuuksista. Kyllä enemmän on tällaisista tikutakuvakuuksista kyse, mutta silti ne on tyhjiä parempia. No niin, 5 vuoden sihti. Miten käy eurolle, EUlle, Suomelle? 5 vuoden mittakaavassa. Sanoisin, että se on aika pitkä mittakaava tässä turbulenssissa, mikä nyt Euroopassa, euroalueella on parhaillaan käynnissä. Sanoisin, että jo vuoden sisällä voi tulla huomattavia muutoksia. Euroalue voi alkaa murenemaan. Voi olla, että joitain taloutensa huonosti hoitaneita hulivilimaita, kuten Kreikka, joudutaan potkimaan eurosta ulos. Tai sitten voi olla, että paremmin taloutensa hoitaneet valtiot, kuten Suomi, Saksa, Hollanti, irtautuvat, jättävät euron. Voi olla, että syntyy 2 euroaluetta. Kaikki on oikeastaan mahdollista. Ja miten tämä sitten vaikuttaa kaikki Euroopan unionin tulevaisuuteen, se tosiaan jää nähtäväksi. Vaikea kysymys. Kyllä tässä poliittiset päättäjät on asetettu suurien haasteiden eteen, mutta se täytyy muistaa, että Suomi näitä isoja asioita yksin kuitenkaan ratkaise. Se, että esimerkiksi jos Suomi olisi jättänyt osallistumatta viimeksi tähän Espanjan tukipakettiin, ei se olisi ratkaisu euron kohtaloa. Kyllä nämä avaimet näihin ratkaisuun on ihan jossain muualla kuin Helsingissä. Sanon, että kun Saksa kääntää peukkuunsa alaspäin niin eurolle, niin sitten tulee muutoksia. Mutta Suomi ei näitä asioita ratkaise, että siinä mielessä voidaan olla rauhallisia, että me emme tätä euroa kaada. En toivoton ole Suomen tulevaisuuden suhteen todellakaan, että näen, että Suomi on menestystarina, niin kuin se on ollut tähän saakka köyhästä maatalousvaltiosta. Olemme kehittyneet tällaiseksi korkean teknologian osaamisen valtioksi. Mä uskon, että suomalaisessa osaamisessa, kekseliäisyydessä, niistä me edelleen ponnistetaan etenkin päin. Menestystarina jatkuu. Sehän on perussuomalaisten tavoite, että Euroopan unioni muotoutuisi enemmän itsenäisten kansallisvaltioiden yhteistyöjärjestön suuntaan talous- ja vapaakauppa-alueeksi. Se on meidän tavoitteemme tässä turbulenssissa. Haluamme, että päätösvaltaa säilyy Suomessa ja että sitä ei sirotella ympäri Eurooppaa. Mutta uskotko, että tässä on isommasta ikään kuin vastaliikkeestä kysymys?
kyllä tässä on siitäkin kyse. Se on ilman muuta, että se on ympäri Euroopan on herännyt tosiaan vastarintaa tätä kritiikitöntä EU-uskoa ja keskittämisvimmoa ja liittovaltiokehitystä vastaan. Suomalaisessa keskustelussa, eurooppalaisessa keskustelussa ja jopa globaalissa keskustelussa päällimmäisenä tuntuu olevan näinä päivinä raha. Mutta mikä on Suomen suomalaisten henkinen ilmapiiri? No, Suomi on hyvinvointivaltio, mutta meillä on kasvava joukko ihmisiä, jotka voi huonommin. Tällaista osattomuutta on yhä enemmän. Ja mistä se johtuu? Sanoisin, että yhteisöllisyys, sen puute on ihmisissä myös tällainen pahoinvointia aiheuttava tekijä. Mitä me voisimme tehdä, että tuota yhteisöllisyyttä voitaisiin kasvattaa ja vahvistaa? Sanoisin, että kaikki lähtee kodista. Perheillä on avainasema tässä. Jos perheet voivat hyvin, niin isät, äidit, lapset, niin väitän, että se heijastuu myös koko yhteiskuntaan. Lapsiperheistä kannattaa pitää huolta. Ja vielä yksi asia. Olemme tässä Nurmijärven komean kirkon edustalla ja kaikilla meillä on syksy tulossa, toivottavasti hyvissä merkeissä. Mitä haluat sanoa niille, jotka katsovat tätä haastelua? Pitäkää huolta itsestänne ja lähimmäisistänne ja muistakaa äänestää kunnallisvaaleissa, sillä jos et äänestä, sinua ei lasketa. Kiitos.